In today's episode of Railers Play, is the green transition dead? What investments are needed for sustainable growth? What does Sweden do better? Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Tänään keskustelemme siitä, miten Suomi voi päästä takaisin kasvu-uralle, tärkeä aihe, ja mitä investointeja se vaatii. Mikä rooli on teollisuudella ja vihreällä siirtymällä. Studiossa vieraanani on Sitran yliasiamies Atte Jääskeläinen, varatuomari ja kauppatieteiden tohtori. Ennen Sitralle tuloaan hän on johtanut yli 20 vuoden ajan isoja uutistoimituksia sanomalehdissä, STT:ssä ja Yleisradiossa sekä vastannut korkeakoulutuksesta ja tiedepolitiikasta ylijohtajana opetus- ja kulttuuriministeriössä. Tervetuloa Atte, hienoa saada mukaan. Kiitoksia, mukava olla mukana. Hei, mennään suoraan tämmöiseen isoon ja ehkä vähän liiankin isoon aiheeseen, mutta mikä rooli Suomella ja suomalaisilla on tai pitäisi olla globaalin kestävyyshaasteen ratkomisessa? No, meillä on kovasti kunnianhimoa Suomessa, mutta itse ajattelen niin, että meidän olisi ehkä syytä vähän paremmin jaotella sitä meidän kunnianhimoamme. Kyllähän se totuus on niin, että Suomi ei ilmastonmuutosta yksin pysäytä, eikä taida Euroopan unionikaan siihen kyetä. Meillä varmasti on halu, ja on syytäkin olla halu, tehdä oma osamme tästä torjumisen yrittämisestä. Mutta se on eri asia kuin esimerkiksi se, että haluamme olla edelläkävijöitä niiden ratkaisujen kehittämisessä, joiden avulla koko maailma pyrkii ilmastonmuutosta hallitsemaan. Ja silloin näkökulma on aivan erilainen kuin se, että torjumme ilmastonmuutosta, siis Suomena. Ja sanoit, että Suomi ja Euroopan unioni ei siihen niin kuin kykene yksin. Onko tässä, tai tietysti koskaan ei ole kyennyt yksin, mutta onko joku muuttunut tässä perspektiivissä? No ei siinä oikeastaan mun mielestä pohjimmiltaan ole niin kuin kauhean paljon uutta tietoa, mutta meidän keskustelussa se rooli, mikä Euroopan unionilla ja Suomella on, ei kauhean hyvin tule esille. Euroopan unionissa kokonaisuudessaan esimerkiksi hiilidioksidipäästöt ovat supistuneet ihan merkittävästi ja samaan aikaan kuitenkin ratkaisevassa roolissa on Kiina ja Intia, joiden vastaavasti päästöt kasvavat sellaista vauhtia, että globaalisti käyrä sojottaa ylöspäin ihan lähes viivasuorasti. Katsotaan seuraavaksi Suomen tulevaisuutta hieman isommassa kuvassa, että jos pitäisi kuvata meidän kasvunäkymiämme niin kuin yhdellä sanalla ensin, niin mikä se olisi? No kyllä me aika kovassa vastavirrassa uimme, että edes onnistuessamme kasvupyrkimyksissämme meillä ei ole näkyvissä kauhean korkeata kasvua. Ja pääsyy on se, että Suomen työvoima eli työikäinen väestö on matkalla kohti aika merkittävää supistumista. Ja kasvu kuitenkin on kahden päätekijän summa. Pitää olla työtä tekeviä ihmisiä ja sitten heidän pitää tehdä tehokkaasti ja fiksusti töitä, eli pitää olla tuottavuutta. Me voimme tuottavuudessa mennä eteenpäin teoriassa. Käytännössä olemme menneet alaspäin. Ja sen lisäksi väestökehitys näyttää supistuvalta. Tällä hetkellä ja oikeastaan viimeiset 15 vuotta meidän ongelmat on näiden kahden tekijän kertolaskun tulos, eli meidän työikäinen väestö, sen kasvu on päättynyt ja kääntymässä supistumiseen, ja vastaavasti meidän erityisesti yksityisen sektorin kokonaistuottavuus on dramaattisestikin laskenut, kun se pitäisi nousta. Hankalia parametreja kimpassa. Erittäin hankala vastavirta, jossa uimme. Atte, johdat Sitraa, jonka päätehtävänä on luoda edellytyksiä Suomen uudistukselle. Ja Sitran tehtävänä on edistää Suomen hyvinvointia ja vauhdittaa myös talouden kasvua luonnon kantokyvyn rajoissa. Iso juttu tänään totta kai. Niin tämä itse kestävä kasvu, mistä se nyt voisi sitten syntyä ja mitä investointeja se vaatii? No, kestävän kasvun varmaan niin kuin se sinänsä merkittävä, mutta helpompi komponentti on meidän energiajärjestelmän muutos. Meidän energiajärjestelmä on mahdollista rakentaa perustuvaksi muille kuin fossiilisille raaka-aineille. Se, että millä aikataululla ja miten se taloudellisesti saadaan aikaan, mutta se on joka tapauksessa mahdollista. Ja siellä, niin kuin sanoin, niin esimerkiksi Euroopan unionissa on tehty ihan merkittäviä asioita ja on saatu aikaan merkittäviä hiilidioksidipäästöjen vähennyksiä. Sen sijaan irtikytkentä luonnonvarojen käytöstä laajemmin on sitten huomattavan paljon hankalampaa. Ja tässä mielessä vaikka Sitrakin edistää kiertotalousajattelua, eli sitä, että raaka-aineet pysyvät kierrossa mahdollisimman pitkään, niin siellä kestävien ratkaisujen löytäminen on huomattavasti vaativampaa.
Mutta kun me katsotaan Suomen näkökulmasta, niin Suomi onneksi on sen verran pieni maa, että me voimme kyllä niin kuin kansallisesti löytää ratkaisuja. Ja meidän ehkä se suurin kysymys on se, että meidän perinteisesti meidän hyvinvointi on perustunut teollisuuteen, joka on hyvin raaka-aineintensiivistä, ja meillä on myöskin kaivostoimintaa laajasti. Ja nämä molemmat on aikamoisia mittareissa näkyviä kestämättömyyden komponentteja. Ja kun me katsotaan meidän keskeisiin verrokkimaihin, esimerkiksi Ruotsiin, Tanskaan, ehkä Saksaankin, mutta ennen kaikkea Ruotsiin ja Tanskaan, niin siellä on tapahtunut jo ehkä tämmöinen niin kuin talouden rakennemuutoksen seuraava aalto, jossa hyvinvointi perustuu merkittävästi aikaisempaa enemmän aineettomiin asioihin, eli siis ei raaka-aineisiin, vaan haluun maksaa jostakin, mikä ei perustu materiaaleihin, vaan on esimerkiksi arvoa, joka liittyy brändeihin, mielikuviin, kokemiseen, tämän tyyppisiin asioihin. Ja toisaalta siellä on päästy pidemmälle digitaalisissa palveluissa, digitaalisessa tuotannossa, erityisesti digitaalisissa yksityisissä palveluissa. Ja Suomen kokoinen maa pystyisi olemaan globaalisti merkittävä tämän tyyppisissä asioissa, varsinkin kun meillä on osaamista. Meillä on Suomi on Tanskan kokoinen. Suomi on Tanskan kokoinen ja kuitenkin Ruotsikin on niin kuin sanotaan, riittävän samankokoinen, että me voimme itseämme Ruotsiin verrata niin kuin takavuosina olemme usein tehneet. Tämä on meidän iso haaste, eli kuinka siirrytään talouden rakennemuutoksen seuraavaan vaiheeseen, joka perustuu muuhun arvontuotantoon kuin materiaalien jalostamiseen. Mutta olemmeko me Suomessa tehneet siis huonompia valintoja kuin nämä läntiset naapurit, ja pitäisikö ottaa oppia nyt heistä ihan konkreettisesti? No mä sanoisin näin, että meillä on ollut sinänsä ihan kohtuullisen paljon yrittämistä, esimerkiksi biotalouden, on meillä yritetty myöskin esimerkiksi lääketeollisuutta kehittää, mutta ei ole onnistuttu ihan siinä määrin kuin Ruotsissa ja Tanskassa, ja heillä on tietysti aika merkittäviä onnistumisia tällä alueella. Meillä on joku salaperäinen syy, minkä takia Suomi ei tällä digitaalisella osaamisella pysty sitä osaamista muuttamaan liiketoiminnaksi. No se on hyvä kysymys. Mä sanoisin, että hyviä hypoteeseja, arvauksia on esimerkiksi se, että Ruotsissa on enemmän alttiutta pitkän aikavälin riskinottoon. Eli siellä Ruotsissa nyt on enemmän miljardöörejä kuin Suomessa, ja siellä aika lailla on sellaista pääomaa, joka on kiinnittynyt maahan. Samoin Tanskassa. Tanskassa merkittävä osa suurista yrityksistä on säätiöiden omistamia. Heillä ei ole aikomustakaan lähteä maasta. Ja näissä kahdessa maassa on selvästi nähtävissä se, että siellä investoidaan pitkäjänteisesti tulevaisuuteen ja ollaan valmiita ottamaan riskiä, ja sitä riskiä ottaa yksityinen pääoma. Suomessahan riskiä tyypillisesti ottaa valtio, ja Suomessa tyypillisesti yritykset tekevät hyviä tuloksia, mutta ne eivät investoi tulevaisuuteen, eivätkä investoi aineettomaan pääomaan, niin kuin Ruotsissa tehdään. Siinä määrin tietenkin, totta kai täällä investoidaan, mutta eivät merkittävästi vähemmän kuin Ruotsissa. Eli tästä pitäisi ottaa oppia. Ainakin sitä pitää niin kuin todella syvällisesti pohtia, että haluammeko me, että käy niin kuin tällä kehityksellä on käynyt, eli että me tietyllä tavalla putoamme kehityksen kyydistä. Atte, paitsi tämä digiosaaminen, niin Suomihan on perinteisesti ollut vahva nimenomaan, kuten tiedämme, insinööriosaamisessa. Niin teollisuusyritysten rooli nyt kasvun edistämisessä tulevaisuuteen päin? No mä näen, että se on itse asiassa hyvin merkittävä, ja siinä on tapahtunut muutos, joka ei ole Suomen kannalta kovin hyvä. Jos me ajatellaan meidän historiaa muutaman kymmenen vuoden takaa, niin aika merkittävä osa meidän uudesta taloudesta, uusista innovaatioista, uudesta kasvusta syntyi meidän suurten yritysten sisällä. Siellä oli tuotekehitystä, siellä oli myös rohkeutta ehkä kehittää jotakin vähän uudempaa kuin aikaisemmin. Nokia tietysti kaikkein tunnetuin esimerkki niin kuin kumisaappaista kännyköihin, mutta myös muissa suurissa teollisuusyrityksissä. Me emme tällä hetkellä juurikaan näe Suomen suurissa yrityksissä yritystä laajentua jonnekin kokonaan uuteen, vaan me keskitymme jakamaan osinkoja omistajille suurista yrityksistä, pidetään huolta kannattavuudesta. Ja me investoimme tällä hetkellä kansallisesti aika merkittävästi tutkimukseen ja kehittämiseen, innovaatiotoimintaan. Ja jos se kaikki tapahtuu pelkästään pienissä startup-yrityksissä tai keskisuurissa yrityksissä, niin sen kansantaloudellinen vaikutus ei ole riittävän suuri, vaan me tarvitsemme sen suomalaisten hienon tuotannollisen osaamisen, kyvyn skaalata maailmanluokan tuotantoa niin tähän mukaan, jotta me saamme niin kuin kansakunnan tasolla näitä toivottavia tuloksia.
Vaikka meillä olisi 100 000 hengen hienoa yritystä täällä, niin se ei niin kuin riitä työllistämään 2 miljoonaa ihmistä hyvällä palkalla, vaan me tarvitsemme siis isoja tekoja. Ja jos tilanne nyt on tämä, ja tästä puhumme täällä studiossa, niin minkä takia tilanne on se, mikä se on? Miksi sille ei tehdä mitään? Onko se asenteessa vikaa, poliittisessa päätöksenteossa vikaa, yrityksissä itsessään vikaa? Mistä se kiikastaa eniten? No eräs keskustelukumppani sanoi, että ainakaan toistaiseksi ei ole vakuuttavaa tutkimusnäyttöä siitä, että suomalaiset yritysjohtajat olisivat huonompia kuin ruotsalaiset. Mutta sen sijaan meillä saattaa olla huonompi pääoma kuin Ruotsissa. Eli ruotsalainen pääoma tyypillisesti katsoo pitkäjänteisemmin tulevaisuuteen ja on valmis ottamaan vastaan huonomman kannattavuuden tänään ja investoimaan ne rahat tulevaisuuteen. Ja meillä ehkä se, että meillä on toisaalta valtiokeskeinen omistaja, joka nyt ei ole tyypillisesti, sanotaanko, poliitikko ei hyödy kauhean paljon siitä, että hänen valvomansa valtionyhtiö tekee suuren epäonnistumisen. Eli valtio lähtökohtaisesti ei ehkä ole se kaikkein luontevin riskinottaja. Ja toisaalta meillä on yritykset aika laajasti pörssissä, jossa nyt erityisesti vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen omistajilla eli pörssisijoittajilla on ollut kova tarve saada omansa pois yrityksistä. Eli on keskitytty vähän niin kuin lyhyen aikavälin kannattavuuteen. Ja tämä on pitkällä aikavälillä tietysti huono polku Suomelle. Jatketaan näistä investoinnista tulevaisuudesta, mutta vähän takaisin tuohon vihreään siirtymään. EK mukaan tosiaan Suomessa on vireillä lähes 290 miljardin euron edestä vihreän siirtymän investointihankkeita, mutta tosiaan vain pieni osa on edennyt niin kuin varsinaisiksi investointipäätöksiksi. Niin miten me saadaan niitä päätöksiä lisää? No, vihreän talouden tai puhtaan talouden haasteita on aika monia. Siellä on asioita, jotka etenevät markkinoiden voimalla, kuten esimerkiksi puhdas energia. Aurinkosähkö, tuulisähkö, ainakin niin kuin suuren osan ajasta ja niin kuin monessa tapauksessa niin löytyy niin kuin markkinavetoinen ratkaisu ja ei tarvita muuta kuin niiden investointien mahdollistamista. Ja näin ollen niin tavallaan niin kuin teknologia on edennyt pisteeseen, että markkinavetoisesti järjestelmä uudistuu. Polttoainepuolella on vähän vaikeampaa ja ylipäätänsä sitten mitä enemmän mennään, niin kuin vähän kaikessa kehityksessä on aina niin, että helpot ratkaisut tehdään ensin ja sitten mitä pidemmälle mennään, sitä vaikeampaa siitä tulee. On pääsääntöisesti niin, että niin kauan kuin puhdas ratkaisu on kalliimpi kuin likainen, niin kuluttajat valitsevat kuitenkin lopulta sen likaisen, jos se on halvempi. Ja näin ollen muutos on hyvin pitkälle kiinni siitä, kuinka markkinoita reguloidaan, kunnes jossakin pisteessä toivottavasti sitten markkina alkaa vetää ja puhdas ratkaisu on halvempi ja parempi. Meillä on ehkä jonkin verran tämmöistä tietynlaista ideologista toiveajattelua tähän liittyen, ja valitettavasti, niin kuin sanoin, niin ilmastonmuutoksen eteneminen ei näytä pysähtyneen, vaikka Euroopassa erityisesti, myöskin Yhdysvalloissa, on kehitys mennyt eteenpäin. Pitää myöskin havaita, että Kiina on myös merkittävä toimija tässä siitä huolimatta, että he rakentavat hiilivoimaloita lisää ja päästöt kasvavat, niin he ovat kuitenkin niin kuin aurinkovoimassa olleet keskeinen teknologian tuottaja. Sähköautot, kiinalaiset, merkittävä tekijä tässä kehityksessä. Eli tämä on hyvin niin kuin iso systeeminen asia. Mutta mä sanoisin näin, että Suomessa pitää toisaalta, ja palaan tähän jaotteluun, miltä osin me olemme ratkaisemassa globaalia kysymystä, varmasti meidän täytyy hoitaa oma osuutemme. Miltä osin pyrimme olemaan edelläkävijöitä ja saamaan markkinoita meidän yrityksille, siellä ehkä kannattaa olla jossain määrin skeptinen ja kriittinen, että onko meillä aidosti oikeasti kilpailuetua. Jos tuomme teknologiaa muualta, teemme täällä pilotin, niin onko se oikeasti niin, että suomalaisilla on kilpailuetua globaalisti vai onko se itse asiassa kilpailuetua tavarantoimittajalle tai teknologian toimittajalle? Ja näyttäisi siltä, että koska kehitys ei kuitenkaan näytä pysähtyvän, emmekä pysy näissä tavoitteiden rajoissa, niin miltä osin meidän on ryhdyttävä nyt avoimesti keskustelemaan sopeutumisesta ja jopa lähes tabun tasoisesta asiasta, että miltä osin se, että globaalisti ilmastonmuutos tapahtuu, Suomen suhteellinen asema saattaa parantua, koska siihenkin kannattaa valmistautua ja varustautua. Niin, että vaikka ikään kuin kehitys ei olisi toivottavaa, mutta jos se on mitä se on, niin kannattaa hyödyntää sitä kuitenkin maksimaalisesti sitten.
Näin varmasti tulee tapahtumaan. Kysymys on siitä, että miten paljon siihen etukäteen valmistaudutaan ja kuinka nopeasti me kykenemme sitten ja kuinka hallitusti sen muutoksen tekemään. Otetaan esimerkkejä. Puhdas vesi tulee olemaan niukkuustekijä, on jo nyt sitä ja meillä kuitenkin on sitä enemmän kuin muualla. Mitä se tarkoittaa globaalissa työnjaossa? Mitä tarkoittaa suomalaiselle maataloudelle se, että meillä kuitenkin edelleen niin kuin vihreät kasvit voivat täällä kasvaa, kun jossain muualla ne kuivuvat eivätkä kasva. Täällä on, niin kuin tässä globaalissa muutoksessa on tämän tyyppisiä elementtejä. Näistähän me emme keskustele juuri ollenkaan. Onko vihreä siirtymä varikolla? No se ei oikeastaan voi olla varikolla sen takia, että on ilmiselvää, että globaalisti tulemme näkemään todella suuria muutoksia. Mä ehkä ajattelisin sitä niin, että sen torjuminen on nyt tällä hetkellä aika huonossa tilassa. Se ei näytä kovin hyvältä, jonka takia myös näistä muista ulottuvuuksista on syytä alkaa keskustella. Ja ehkä jollakin tavalla muodostaa realistinen käsitys myöskin siitä, että miltä osin edelläkävijyys Suomessa aidosti on tähän mennessä synnyttänyt kilpailuetua ja miltä osin se tulevaisuudessa sitä synnyttää. Ja sen sijasta, että tätä katsotaan ideologisten silmälasien läpi, niin aika lailla realististen, viileiden ja laskelmiin perustuvien silmälasien läpi. Ja tässä hengessä saat vähän tiivistää vielä niin Suomen menestysreseptit tässä maalaamassasi maailmassa? No mä sanoisin näin, että pitkällä aikavälillä se valtavan suuri kysymys Suomelle tulee olemaan väestökehitys. Meillä pitää siis olla ihmisiä ja niiden ihmisten pitää olla osaavia ja heillä pitää olla vielä hyvä elämä eli hyvinvointia. Ja jollei tämä asia ole kunnossa, niin mikään muukaan asia ei oikein voi olla kunnossa. Ja tämän takia tästä hyvin pitkävaikutteisesta asiasta meidän pitäisi keskustella myöskin ihan niistä asioista, jotka on hyvin arvopohjaisia, kuten syntyvyys. Ja sitten tämän kaiken päälle, niin tietysti sitten meidän pitää miettiä ja aika realistisesti katsoa se, että missä ovat Suomen kilpailuedut. Ja mä sanoisin, että mikään tulevaisuuden kasvun polku ei voi perustua lopulta muuhun kuin ihmisiin ja heidän osaamisensa. Jos emme panosta ihmisiin ja osaamiseen, niin se on sitten pitkällä aikavälillä kyllä aika kurja polku. Näihin sanoihin on hyvä lopettaa. Kiitos Atte haastattelusta. Kiitos. Laita Railers Play seurantaan näkemyksellisiä vieraita ja asiaa muun muassa energiamurroksesta, uudistuvasta teollisuudesta, kestävistä yhteiskunnista ja oppimisesta.